siis mähän on tämän paikan ainoa eläkeläinen, eikä vain. Joo, mun täytyy sanoa, että se on aina kieltämättä hauska esitellä itsensä näin. Mutta siis Kansallispaletista sattumoisin eläkeikä on 44, joten mä en ole ihan sitten vielä 60. Ei oikein semmoista, että yleensä mutkin kysytään, mitä tanssijat tekee, kun ne jää eläkkeelle. Mutta en mä tiedä, kun mä en tiedä sitä, mitä yleensä tehdään. Ja näillä teemoilla me lähdetään vähän niin kuin eteenpäin. Mulla oli semmoinen legendaarinen tanssijatar kuin Natalia Makarova, joskus oli meitä coachaamassa ja hän oli todella vaativa. Mä muistan, kun mulla alkoi menee niin hartiat joka harjoituksen myötä vähän enemmän lysyyn, kun mulle tuli semmoinen, että mä en kykene vastaamaan näihin vaatimuksiin. Mulle tuli se olo, että okei, mä oon varmaan huono, kun se on noin kauhean vaativa ja kriittinen. Ja hän oli kyllä vähän sillä lailla, että why you do like this, it's terrible. Mutta sit hän sanoi yhden harjoituksen jälkeen, että mä oon siksi niin vaativa, kun susta on tähän. Sussa on niin paljon potentiaalia. Sitten mä no mutta tämä muuttaa kaiken, sinne tapauksessa ryhdytään töihin. Eli siinä on niin valtava merkitys, että millä fiiliksellä se vaativuus niin kuin tulee. Siis mainosmiehethän ovat tämän ymmärtäneet, että ne sanoo L'Oreal because you're worth it. Ne ei sano L'Oreal because you really need it. Mikä on totuus. Paljonhan on vissiin työhakemuksiakin nykyään, että haetaan sosiaalista ja niin kuin ulospäin suuntautunutta ja däkä niin kuin työntekijää. Mutta se, mikä olisi hyvä muistaa, niin sosiaalisuus ja sosiaaliset taidot on kaksi eri asiaa. Sosiaalisuus temperamenttipiirteenä on sellainen, että ihminen tarvitsee kauheasti muita ihmisiä. Ja ehkä siis ei tykkää olla yksin. Se voi olla jossain tilanteessa hyvä, jossain huono, mutta sosiaaliset taidot voi omata jokainen. Myöskin kehu, että on semmoinen ilmainen työelämätaito, johtajuustaito, alaistaito, jota voi hyödyntää. Mitä sitten, jos ei nyt sit ole mitään just niin kuin jotain mieletön, joku ei ole tehnyt jotain supersuoritusta, että niin et hankala keksiä jotain kehumista tai näin. No, ei niin nyt tarvitse keksiä sitä kehumista, mutta me ei ehkä välillä edes anneta palautetta siitä, että hei, että kiitos, että sä teet joka päivä sun työn niin luotettavasti. Tai joku pieni erityinen juttu tai... Mä en tiedä, musta tuntuu, että kun tätä harjoittelee, niin sitä alkaa myös huomaamaan enemmän. Ihminen tulee aina ensin. Osa ihmiset kokee tämän niin, että nyt tuli ihminen, että minä saan kaikki haluamani nyt läpi. Eihän tämä tarkoita sitä. Ei kaikilla ole aina kivaa. Enemmän tämä tarkoittaa nimenomaan sitä, että pitää olla oikea ihminen oikeassa roolissa. Varsinkin kun ruvetaan tekemään muutoksia. Jos jollain on epämukava olla, ei ole motivoitunut silloin, niin silloin ei myöskään työstä tule mitään, eikä varsinkaan muutoksen tekemisestä tule mitään. Ihminen tulee aina ensin. Se on ehkä yksi suurimmista asioista, mikä laitettiin uusiksi. Koskaan ei voi kommunikoida liikaa. Ja suurin virhe, jo itse vajaan 30 vuoden aikana eri firmoissa, eri alat tottunut siihen, että oletetaan asioita. Ei tästä tarvitse puhua, kyllä noin sen tietää. Sitten ehkä vähän tunnetaan itsemme hölmöksi, että jos mä nyt tästä menen sanomaan jotta mä puhun jostain itsestäselvyydestä. Ei pidä paikkaansa. Mutta taas tärkeintä sen kommunikaation viestinnän kautta. Säännöllinen viikkotason seuranta. Meillä ei ole strategiaa ja arkea, vaan meillä on arkinen strategia, mitä johdetaan. Ja yritystä johdetaan sen strategian kautta. Tosi paljon meillä on semmoisia palavereja, missä me mietitään, että hei, meidän pitäisi tehdä päätös, tukeeko tämä meidän strategia. Jos se ei tue, sitten niin ei tehdä. Se voi kuulostaa niin kuin, että noihan kaikki sanoo, mutta ei ne arjessa vaan toimi, mutta kyllä me oikeasti toimitaan. Johtamisen, eli meidän yrityskulttuuriin on kuulunut kriisi tai kriisijohtaminen, eli me ollaan oltu taloudellisen paineen alla tai jonkun muun paineen alla, niin noin 4-5 vuotta näkyy tänä päivänä meidän yrityskulttuurissa. Se johtuu siitä ja tässä on tullut nyt ulkoisia kriisejä, tuli pandemia, tulee
energiakriisi, tulee sotaa ja sitten sisäinen kriisi, että tehdas palaa, niin se, no, heinäkuun 16. päivä samaa vuotta, eli se koronabuumi oli just vahvimmillaan, niin mä olin lomalla itse silloin, nukutin poikaa ja sukulaiset tuli siihen ikkunan taakse huitomaan jotain niin kuin merkkejä, että nyt menee huonosti ja mä tulin sitten mitä mahtaa ja kännykkääsi ja sitten se viestit, niin raskasta, mutta ihan se oli siinä, tarkoittaa sitä, että siellä oli perjantai niin kuin itkevät työntekijät raunioilla ihmettelemässä, että oliko meillä työpaikkaa enää, että mitä tehdään. Niin se on. Sitten energiakriisi, sota, se oli taas torstai, mä muistan sen siksi, että eilisestä selvittiin, nyt on kaikki hyvin tällä viikolla, niin tää ei ollut samantyyppinen shokki kuin tehdas palaa tai pandemia, mikä oli pelottava. Tää oli jotenkin siihen oli turtunut ja tuli semmoinen, että no niin, että taas mennään. Yleensä näistä on tapahtunut jotain niin kuin suurta, että pitäisikö kerrankin olla hereillä. Tästä voi hyötyä tästä kriisistä. Joku myyntijohtokoulutus sanoi, että hyvää kriisiä ei saa koskaan niin kuin hukata.